Hei. 2 kaljaa ja tähän joudut. Onks tää hyvä juttu? Hei Jarkko. Pidetään mä kädet kiinni koko matkan. Onks tää nyt onks mitään järkeä tässä hommassa? Ei nyt alkoi vasta virittää tästä matkaa. Ei tässä mitään järkeä. Mistä tulee savu? Ota pää kiinni, ettei nyt käy. Mennään me kovasti. Ei jumalauta. Ei Pauli, ei saatana. Tää ei oo hyvä. Jarkko, tää oli vähän tupika kyllä oikein. Mie tykkätä. Ei mä tunne sun tykkään mun kädestä. Mie tykkää näistä yhtään. Joo, tää... Toivottavasti oli hyvä. Minua pelottaa ihan oikeestaan. Vittu tää on kohta tuolla perällä hei. Ei ihan oikeastaan, kohta lähdetään. Kohta muuten mennään ihan vitun kovaa. Tiedätkö, Pauli? Voitko sanoa? No, it's not good. Ai vittu, kato tänne! Ai vittu! Ai vittu, tää on kiva yhtään! Aivan loistavaa! Ai vittu, tää on hyvä! Mulla on piertaa! Tää oli hyvä homma! Ai vittu! Ai vitsi! Mulla meni osu kalsareet! Ai vittu! Ai vittu! Ai! Tää oli kyllä hyvä. Aivan loistavaa settiä. Ei vittu! Oi vittu! Menikö sun meni housuun? Ei vielä. Hei Jarkko! Voit sä tunnustaa? Vittu kun ampui muuten hyvin. Aika kovilla. Ai saatana. Eikö jäävä homma? Se oli hauska siellä alastulla kanssa. Ei siinä ollut mitään kivaa. Joo. Mä aloitin käden kanssa niin tuntuu, että tästä lähtee käsiin. Oli kyllä hieno. Oi jumalauta. Hei, hienon näköinen alue. Katsotaan täältä sitä. Uudestaan. Koko ilta pelkästään. Oi vittu. Oi. Tää oli kyllä hieno. Ei tää ollut hyvä. Eikö ollut? Musta on asia hauskaa. Vihreä tahrainen olo. Tää oli. Vittu muuten lähtee kun Naton ohjus. Saatana. Nyt tietää kun pähkinä ritsasti. Se tuu. Ai vittu. Joo. Jarkon pitää. Mulla kaikki ok.